Tervetuloa kaikki. No niin, mitä me tehdään tänään? Mitä me tehdään tänään? Kata. Mitä sä näet? Mitä me tehdään tänään? Kamana? Boris? Joo, Kamana, moikka. Joo, moikka. Mitä me tehdään tänään? Mitä me teemme tänään? Työjä koulussa. Mikä se? Vastaamme kysymyksiin. Työ ja koulutus. Joo, työ ja koulutus. Ja, työ ja. Aihe tai teema siis. Teema ja aikataulut. Aihe. Joo. Ja mikä tämä on? 1, 2. Mikä se on? Mikä tämä on? Kysymykset. Haluat piirryttää sinua. Joo. Se on kysymys. Joo. Se on tilanne. Tilanne. Situaatio. Situaatio, eli tilanne. Tilanne. Situaatio. Tilanne, tehtävä. Tilanne, tehtävä. Mitä sä puhut esimerkiksi tässä ensimmäisessä tilanteessa? Joo. Joo. Haluatko Kamana kokeilla? Joo. Haluat peruuttaa sinun, ajan varauksen, mikä paikka? Ja mitä puhut? Kyllä. Joo, mikä paikka Kamana? Kela, pankki, poliisiasema. Sairaala. Okei, sairaala, terveyskeskus. Joo, lääkäri. Kyllä. Terveyskeskus tai sitten lääkäri. Okei. Kyllä. Joo, mitä tarkoittaa peruuttaa, Kamana? Peruuttaa. Hyvä. Joo, ei aika. Kiitos. Kyllä. Joo. Sulla on aika. Joo. Lääkärille, mutta joo. Ei kiitos nyt. Kyllä, okei. Okay. Sinä haluat peruuttaa. Joo. Joo. Mitä sä puhut? Sinä soitat. Mitä sä puhut? Puhu, Kamana. Kemen terveyskeskus, Ksine Afanasieva. Hei. Joo, moi. Tässä on Kamana. Minulla on varattu aika huomenna 10:00. Joo. Hammaslääkärille. Mulla on huomenna aika. Pieni hetki. Mulla on huomenna aika. Hammas. Hammaslääkärille. 10:00. Hyvä. Joo. Mutta. Mutta mä peruutta. Joo. Mutta mä haluaisin. Joo, mutta mä haluaisin peruutta. Ajan. Joo, peruutta ajan. Koska. Kyllä. Koska minun tyttö on sairas. Mun tyttö, mun lapsi, mun tyttö on sairas, kipeä. Sairas tai kipeä. Eli ei ole aikaa. En pääse. En pääse tulemaan. En pääse tulemaan. En tule. En tule, en pääse tulemaan. Tosi hyvä, kyllä. Joo. Kiitos paljon, Kamana. Tosi hyvä. Joo. Kiitos. Aivan oikein ja hyvin puhut. Kiitoksia. Joo, hyvä. Okei. Okay. No entä sitten, haluaako vaikka Boris, haluatko sä kokeilla? Sama tilanne. Tämä sama, mutta eri paikka. Ei terveyskeskus, ei hammaslääkäri. Eri paikka.
Joo, eri paikka. Different place, kyllä. Okei, moi. Moi. Tässä on Helsinki. Siis kyllä, sinä soitat. Sinä soitat ja puhut, että tässä on Boris ja sinun sukunimi. Moi, joo. Tässä on Boris. Ja sukunimi, kyllä. Ei tarvi sitä sanoa, mutta sinun sukunimi. Mutta ei tarvi nyt puhua äänen. Joo. Tässä on Boris ja miksi soitat? Why do you call? Explain, please. Selitä, joo. Miksi soitat? Joo. Joo. Mulla on huomenna aika koe. Mikä koe? Missä? Mikä paikka? What is the place? Yliopistossa. Joo. Kello. Yliopistossa ehkä ei. No, miksi sulla on aika? Oletko yksin siellä sitten, yksi opiskelija, että sulla on aika? Why only you have that examination? I think must be a lot of people. Sorry, sä et puhu englantia vai? Puhutko? Et? Joo. Boris, miksi yliopisto ja sinä, vain sinun aika? Yliopisto. Joo, miksi? Koska monta opiskelee, 20 opiskelee, 10 opiskelee. Miksi vain sinun aika? Mä tätä en ymmärrä. Yksi otetaan. Aika. En ymmärrä, anteeksi. Joo, ei yliopisto. Joo, ei koe. Koska sinä, kato, sinä hammaslääkäri ja sinä yksin. Joo, hammaslääkäri ja sinä. Yliopistossa on monta opiskelijaa. Ja joo, kaikilla on sama aika, ei yliopisto. Esimerkiksi Kela, esimerkiksi pankki, esimerkiksi terveyskeskus kyllä, maahanmuuttovirasto. Mikä paikka? Maahanmuuttovirasto esimerkiksi. Okei, Migri, joo. Migri. Mulla on huomenna aika. Tai vastaanostokeskus esimerkiksi. Joo. Vastaanostokeskus. Joo. Mulla on huomenna aika varattu vastaanottokeskukseen. Joo. Hyvä. Kello? Kello 11. 11, kyllä. Mutta? Mutta mä haluaisin peruuttaa ajan. Hyvä. Peruuttaa ajan. Joo. Kyllä. Miksi? Siin. Joo. Mun perheet vierailivat kotona. Joo. Sun perhe? Joo. Eli onko sun perhe nyt kaukana, Boris? Missä sun perhe on? Onko? Missä sun perhe on nyt? Onko Suomessa? Onko ehkä Ukrainassa tai jo Venäjällä? Mun perheessä on nyt Pietarissa, Venäjällä. Okei. Okay. Sun perhe on Pietarissa, elikkä mun perhe. Joo, mun perhe tulee. Tulee Pietarista. Pietarista Suomeen. Suomeen. Joo. Mihin Suomeen? Kyllä. Helsinki. Kyllä. Eli Suomeen, eli Helsinki, kyllä. Pääse
olemaan jo tämän jälkeen, koska perhe tulee. Joo. Joo. Eli en pääse tulemaan. En pääse tulemaan. Joo, en tule, en pääse tulemaan. Kyllä. Joo. En pääse tulemaan tämän takia. Ymmärrätkö, Boris, kaikki? Ymmärrätkö joo. Sä? Joo. Ymmärrän. En pääse tulemaan tämän takia. Tämän takia, kyllä. Tämän takia. Joo. En pääse tulemaan. En tule. Vastaanostokeskukseen. Kyllä. En tule, en voi tulla. Joo. Perheen vierailun takia. Kyllä. Eli miksi tämän takia, joo, että mun perhe tulee Pietarista Suomeen. Joo, hyvä. Paljon kiitoksia. Kiitos. Hyvin meni. Joo, mutta ei yliopisto, koska yliopistossa, jos on koe, sitten monta opiskelijaa. Joo, et sinä yksin. Joo. Ymmärrän. Eli kyllä, kaikilla on aika, sama aika. Hyvä, kiitoksia. Kiitos. Yes. Okei, sitten tilanne 2. Katsotaan. Haluatko kansina, tervetuloa. Haluatko puhua? Terve. Joo. Haluatko sinä puhua nyt? Numero 2 tämä. Joo, lue. Haluat ehdottaa ystävälle aikaa tehdä jotain kivaa yhdessä, mitä milloin? Joo, mä oon sun ystävä. Haluat ehdottaa mulle tehdä jotain kivaa yhdessä. Eli sinä ja minä yhdessä kahvilla, esimerkiksi leffa, mitä? Mitä me tehdään yhdessä? Me voi tehdä yhdessä keskustelemaan kahvilassa. Okei. Okay. Puhu. Sano, että mennään. Mennään. Okay. Mennään munkaan kahvilassa. Joo. Onko... Mihin? Kahvilaan, kyllä. Kahvilaan. Mennään mihin? Kahvilaan. Mennään mun kahvilaan. Joo. Tai ravintolaan. Tai ravintolaan. Joo. Milloin? Voi, jos sulla on aikaa, me voi mennä huomenna tai tänään illalla. Joo, jos sulla on aikaa tänään. Joo. Niin mitä? Iltapäivällä. Joo. Jos sulla on aika tänään iltapäivällä. Joo. Mitä sitten? Jos niin. Joo. Eli jos sulla on aika tänään iltapäivällä, niin käydään. Käydään yhdessä. Joo. Hyvä. Käydään yhdessä ravintolassa. Joo. Käydään missä? Ravintolassa. Mennä mihin? Käydä missä? Kyllä. Ravintolassa. Mitä tekemässä? Ravintolassa. Joo. Me voi jutelemaan. Uutta viestistä. Entä syödä. Ravintolassa? Joo. Mitä tekemässä? Syömässä. Käydään syömässä. Joo. Tekee iltapalaa. Joo. Sinne. Joo. Käydään yhdessä ravintolassa syömässä. Syömässä. Joo. Italialaista ruokaa. Vai minkälaista ruokaa? Arabia
englantilaista, suomalaista, arabialaista. Joo. Joo, se on hyvä, kyllä. Arabialaista ruokaa. No niin, nyt on hyvä, kyllä. Joo, tänään iltapäivällä, kyllä. Kiitos. Hyvä. Paljon kiitoksia. Eli tämä. Käydään, mitä tekemässä, syömässä. Joo, käydä, missä ja mitä tekemässä. Ymmärrätkö sä tämän, Karsina? Joo. Joo. Hyvä. Okei, kiitoksia. Kiitos paljon sulle. Ja sitten kuka haluaisi? Sergei. Joo. Moikka. Moi. Joo, otetaan tämä. Numero 3. Joo, unohdin tapaamisen ajan kysyt työkaverilta. Joo. Okei. Okay. Mä unohdin, milloin mä mennään pelataan lentopalloa. Joo, milloin mun milloin pitää... ja mihin aika sen. Okei, okay. Milloin ja mihin aikaan mun pitää mennä, mitä tekemään? Pelata lentopalloa. Mennä, mitä tekemään? Pelataan. Mitä tekemään? Syödä, syömään, kirjoittamaan. Pelataan. Hyvä, tuo ole, pelaa. Pelataan. Mitä tekemään? Mään muoto. Syömään. Pelaamaan. Hyvä. Yeah. Kyllä. Mun pitää mennä pelaamaan lentopalloa. Palloa. Pelaatko sä oikeasti lentopalloa? Joo, joskus. Joskus. Kenen kanssa pelaat? Kaverin kanssa. Kaverin kanssa. Joo, kuinka usein? Ehkä kerran viikossa. Kerran viikossa. Joo, kyllä. Se on kiva. Onko se sun harrastus siis? Ei, vain jos on vapaa-aika. Joo. Tässä. Joo, kyllä. Mä sitä teen. Kyllä, pelaan lentopalloa. Hyvä. Hei, kato. Mitä vielä? Sä voit jatkaa, koska okei, sä unohdit. Mä unohdin milloin ja mihin aikaan. Ja mitä sä puhut työkaverille? Sä voit jatkaa. Ja mihin aika sen on? Joo. Puhutko englantia? Joo. Do you remember? Eli sinä muistatko, muistatko mihin aika sen on? Joo, muistatko? Sä oot sanonut jo milloin ja mihin aikaille. Muistat sä, kato. Joo, muistat sä. Auta mua. Mulla on muistiongelma. Joo, apua. Joo, muistat sä, hyvä. Nyt kato. Ootko se Serhi vai Serhi? Ei väliä. Kato. Joo, okei. Okay. Kato. Mennä, mihin. Joo, mihin. Ja sitten toinen verbi kaksi, esimerkiksi syödä, maan muoto, aina. Syömässä. Maan, ei. Joo, mä ymmärrän. Kyllä. Eli mitä tekee maan? Syömään, kyllä. Minä menen ravintolaan syömään. Syömään, joo. Suomalaista ruokaa vaikka. Joo, jos kävin syömässä. Hyvä, jeps. Käydä missä ja mitä tekemässä. Tekemässä. Esimerkiksi, missä sä eilen kävit? Kuntosalilla. Mitä tekemässä? Harjoittelemassa. Treenamassa. Treenamassa, joo. Joo, treenata treenamassa, kyllä.
Joo, onko sulla isot lihakset? Onko? Ei ole. Siksi mä olen sinne. Siksi sä treenaat. Joo, sillä. Joo, haluat, että sulla olisi hyvä kunto, fyysinen kunto. Joo, jo, totta kai. Joo, hyvä. Paljon kiitoksia sulle. Hyvä, okei. Okay. Mennään eteenpäin. Numero 4. Chris, tervetuloa. Sori, mitä? Mulla on kysymys. Joo, kysy vaan. Lentopallo ja jalkapallo, se on sama? Ei, hetkonen. Pieni hetki, mä näytän sulle. Lentopallo. Eli hetkonen, olisiko hyvä kuva? Joo. Odota. Joo. Ei jalkapallo. Eli tämä, näetkö sä tämän kuvan? Joo. Lentopallo. Tämä. Volleyball? Kyllä. Kyllä. Joo, ei jalkapallo, lentopallo, koska pallo lentää, niin kuin se lentää. Joo, lentopallo. Kyllä. Okei. Okay. Hyvä, että kysyt. Kiitos paljon sun kysymyksestä. Chris on täällä. Chris. Moi. Joo, moikka. Moi. Haluatko sä puhua? No, mä kokeilen. Joo. Numero 4, tämä. Okei. Okay. Mikä tarkoittaa palaveria? Joo, palaveriaika töissä. Niin. Joo, palaveri. Palaveri on tärkeä asia ja kaikki työntekijät ja pomo, boss, yhdessä keskustelee ongelmista tai keskustelee asioista. Työasioista, palaveri. Joo. Ymmärrätkö sä, Chris? Ei. Joo, mä ymmärrän vähän. Nyt mä kokeilen. Vähän, okei. Okay. Oot sä töissä? Ei, se on kotona. Sä oot kotona, kyllä. Mutta oletko töissä? Onko sulla työpaikka? On. Onko palaveri joskus? Kaikki yhdessä ja kaikki okay. Keskustelee. Sama. Okei. Okay. Työasioista. Joo. Niin, se tarkistaa suunnitelmaa. Joo, kyllä. Mitä me teemme huomenna tai ensi kuussa? Joo. Miten menee töissä? Joo, palaveri, kyllä. Joo, miten menee töissä? Joo, miten menee. Aika ja paikka. Sinä haluat tarkistaa. Joo. Okei. Okay. Lähetä WhatsApp-ääniviestiä. Okei. Joo. Hei, moi. Joo. Mä haluan tarkistaa palaveriajan ja paikan. Joo. Tai varmistaa. Eli varmistaa. Toinen varmistaa. Joo, tarkistaa varmistaa. Tai sitten varmistaa. Joo. Okei. Okay. Haluan varmistaa milloin palaverin ajan ja paikan. Joo, haluan varmistaa yhden asian. Joo, haluan olla varma. Ymmärrätkö sä mua, Chris? Ymmärrätkö? Ei, varmistaa yhden asian. Joo, tarkoittaa selvä. Joo, kyllä. Puhutko englantia? On, mä puhun englantia. Puhut, joo. Like, you want to be sure about this thing. Yeah. Joo, varmistaa. Haluat varmistaa, okei? Okay. Yeah, joo, sama tarkistaa. Ei sama. Varmistaa, it means you want to be sure. Okay. Joo, confirm. What is the place? Joo, what is the place and what is the time? Just need to confirm. Joo, tarkistaa to check. Just to check what was the place and what was the time. Okei. Okay. Okei. Okay. Kiitos. Joo, haluat varmistaa, eli haluan varmistaa yhden asian, joo, eli? Asian palaveriajan ja paikan. Joo, kysy, että milloin
tai missä? Missä? Hyvä. Missä ja aika? Milloin? Hyvä. Joo. Missä ja milloin? We have. Meillä on this meeting. Okei. Okay. Yeah. Palaveri. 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 Joo. Missä ja milloin meillä on palaveri? Ymmärrätkö sä, Chris? Joo. Eli sinä kysyt sinun työkaverilta. Niin. Joo. Koska sinä et muista, sä ehkä muistat ja et. You remember and maybe not. Yeah. Okei? Okay? Joo. Yeah. Okei. Okay. Missä ja milloin meillä on palaveri? Joo. Puhu lisää. What else? Tiedätkö, mitä tapahtui? Joo. Tiedätkö? Tiedätkö? Mistä? About what we will discuss puhutaan. Maybe. Joo. Mistä puhutaan? Joo, hyvä. Tiedätkö, mistä me puhutaan? Joo. Tiedätkö, mistä me puhutaan? Kyllä. Okei. Okay. Hyvä. Kaikille opiskelen. Moikka, tervetuloa. Kiitos. Joo. Minulla on kysymys. Kysy vaan. Sama, mihin? Mihin? Joo. Sama, missä tai mistä? Ei. Ah. Ei, ei. Mihin? Joo. Puhutko sä englantia? Ei. Ei, okei. Okay. Kato. Esimerkiksi paikka, kauppa. Joo. Joo, kauppa. Mihin sä menet? Kauppa. Mihin? Joo. Menen kauppaan. Kyllä, menen kauppaan. Joo, hyvä. Menen kauppaan. Okei. Okay. Okay. Sitten, missä sä olet nyt? Missä sä olet nyt? Olen kotona tai ulkona. Kotona kyllä, ulkona tai kaupassa. Joo. Kyllä. Eli ei kauppaan, ei. Mihin kauppaan, missä kaupassa, nyt. Joo, ulkona, kotona kyllä. Ymmärrätkö tämän? Joo. Hyvä, okei. Okay. Eli kaupassa. Joo, mistä? Mistä sä tulit? Mistä sä tulit? Mistä sä tulit kotiin? Joo, pois. Mä menen kävelemään. Ei. Kato, sinä olit esimerkiksi, missä sä olit? Kaupassa. Joo. Joo. Ja nyt sä tulit kotiin. Kotiin. Kaupassa. Mistä sä tulit? Kaupasta. Kaupasta, kyllä. Mistä sä tulit? Kaupasta. Joo. Ymmärrätkö sä? Toimistossa. Toimistosta, kyllä. Kaupasta, Kelasta. Toimistosta. Kelasta, kyllä. Kyllä. Sinä tulit kotiin, joo. Kelasta, kotiin. Mihin kotiin, joo. Mistä Kelasta? Ymmärrätkö sä, Kidi? Joo. Joo, kiitos. Kyllä. Se on tosi vaikea ja iso teema. Kyllä. Joo, minulla on yksi vuotta on istukotana ja suomen kieli on vähän tosi pois. Joo, joo. Kannattaa harjoitella puhua ja tervetuloa kiitos. Joka sunnuntai. Joo. Harjoittelema. Kyllä, kyllä. Nyt sinä puhut, Gidi. Joo. Kato. Uh-huh. Eli olisi tämä. Numero 5. Lue. Olen lähdössä lomamatkalle. Mihin, milloin lähdet? Lähdet, milloin palat. Palat. Joo. Olet lähdössä, menossa, mennä,
matkasta ja loma matkalle. Joo. Espanjan, Portugalin, Ruotsi tai Saksa. Ruotsin, kyllä Saksan, hyvä. Mihin? Nyt puhu. Mihin sä olet lähdössä? On kesällä. Joo. Ja puhu kesällä. Joo, ensi kesänä. Joo. Tai mä syysloma. No esimerkiksi ensi kesänä, joo. Mihin sä menet? Mä menen Saksassa. Saksaan. Joo. Joo. Mihin Saksaan? Lasten kanssa ja perheen okay. kanssa. Joo. Saksaan. Mä menen mun perheen kanssa. Joo. Mun perheen kanssa. Joo. Puhekieltä. Kanssa. Saksaan. Joo. Ensi kesä. Okei. Kuinka pitkäksi ajaksi, eli kuinka kauan olet siellä Saksassa? Kaksi viikkoa? Kahden viikossa. Joo. Me mennään kahden sinne kahdeksi. Kahdeksi. Kahdeksi viikoksi. Joo, kahdeksi viikoksi. Kyllä. Joo. Me mennään sinne kahdeksi viikoksi. Kyllä. Miksi? Miksi Saksa? Mä oon kaverin kanssa tai mun äitin siskon lapsi. Sun äidin siskon lapsi, eli sun serkko. Serkko, joo. Asuuko sun serkku siellä? Asuu. Saksassa asuu. Joo. Mun serkku asuu Saksassa. Hyvä. Kyllä. Ja sinä menet sun serkon luo kylään. Gidi. Sun serkon luo kylän, eli sen kotiin. Joo, kyllä. Hyvä. Kiitos. Tosi hyvä. Kiitoksia sulle. Okei. Okay. Joo. No, mitä tämä tarkoittaa sitten, milloin palaat? Boris, mikä se on palaat? Mikä sana? Se on verbi palattaa. Joo, mitä se tarkoittaa? Takaisin. Tulla. Come back. Joo, tulla takaisin. Tulla takaisin. Joo, tulla takaisin, kyllä, palata. Joo. Mitä? Kansena, onko kaikki hyvin? On. Chris? Joo, on. Okei. Okay. Kyllä. Chris, no kerro nyt sinä, mihin sä lähdet ja milloin palaat. Kerro. Okei. Okay, joo. Mä menen Italiaan ensi viikolla. Joo. Sitten mä takaisin kaksi viikkoa jälkeen. Joo. Mä menen Italiaan ensi viikolla ja palaan. Mä palaan kaksi viikkoa jälkeen. Joo. Ja palaan kahden viikon. Joo. Kahden viikon. Jälkeen. Kyllä. After 2 weeks. Joo. Kahden viikon jälkeen. Jälkeen. Kyllä. Jälkeen. Eli tämä sana jälkeen. After. Joo. Yeah. Kato. Kahden viikon. Aina. Always like this. Jälkeen. Joo. Okay. Kato. Kolmen päivän jälkeen. Kolmen päivän after 3 days. Yes. Yeah. Joo. Yeah, kaikki lopussa an. Joo. Sano after 2 years. How to say? Suomeksi sana. Joo. Kahden vuoden jälkeen.
Kyllä, 2 vuoden jälkeen. You are long time then in Italy. 2 years. 2 vuotta Italiassa. Ei, miksi? Vain esimerkiksi. Joo, joo, Chris. Miksi Italia? Se on lammen paikka. Okay. Ja hyvä ruokaa. Joo. Ootsä käynyt siellä? On käynyt. Olet käynyt. Joo. Kuinka monta kertaa? Ei monta kertaa, koska ennen mä kävin toisella laivalla. Okei. Okay. Joo. Kyllä. Hyvä. Eli Italia on hyvä paikka. On. Joo. On. Cagliari, Palermo, Sicilia. Joo. Mä en ole koskaan käynyt, mutta kyllä haluaisin. I would like. Joo, haluaisin käydä siellä. Joo, mä olen vain Espanjassa. Ja, joo, on Espanjassa vain ihan sama. Kroatiassa. Sama joo. Ilma. Kyllä, kyllä. Joo. Espanjassa ja sitten Kroatiassa mä kävin. Se on tosi kaunis maa. Kroatia. Croatia. Okay. You know. Ja Kroatia. Joo, niin. Joo. Kroatia, ja. Kyllä. Hyvä. Okei. Okay. Mitä? Chris? Mistä maasta olet oppi? Mä oon kotoisen Venäjältä. Jaa, se on lähellä. Joo. Kyllä se on lähellä, mutta mä en käy siellä. Mä en käy siellä. Joo, kiitos. Kyllä, mä tykkään asua täällä Suomessa ja mä rakastan tätä maata kyllä. Ja, en mä kyllä Venäjälle koskaan enää. Ei. Jaa. Mä viihdyn täällä. Enjoy, you know. Niin. Yes. Mä viihdyn täällä. Mulla on perhe, mulla on lapset, kaikki on hyvin. Joo, että en minä halua muuttaa mihinkään. Ja. I don't want to move to, okay. to somewhere. Joo, haluan olla täällä kylmässä Suomessa. On. Joo, in cold, what is it, Finland. Joo, kylmässä Suomessa. Kylmä, joo. Mutta kaunis kesä. On, kesällä on kaunis. Kyllä, kyllä. Kesä on täällä. Ja talvi on kaunis. Esimerkiksi revon tuli. Aha. What is it? Lights. Some kind of lights. Borealis. Aurora borealis. Kyllä, kyllä. Asutko kuulissa Suomessa? Joo. Täällä Lapissa, in Lapland. Joo. Asutko siellä? Joo, Lapissa. Okay. Mä näen, eli omalta pihalta, from own yard sometimes. Jaa, joka päivä. ei joka päivä, ei. Mutta joskus, jaa. Kyllä. Se joo, on, se mä kävin myös Lapissa kaunis. Tuolla, mikä se on, Ketelässä, Libillä. Joo. Se on hyvä paikka. Kyllä, joo. Kyllä. Mä käyn Libillä, no... Kerran vuodessa kyllä. Joo, se on kallis paikka. On se kallis paikka. Joo. Kaiken kallis. Se on se turistipaikka. Kyllä. Kyllä se on turistipaikka just. Joo. Sä oot oikeassa. Että... No otetaan vielä. Kato. Otetaan tämä. Numero 6. Kuka haluaa nyt puhua? Haluaako Lempi? Lempi, moikka. Moikka. Moikka, joo. Lue tämä, Lempi. Lähdet ystävän kanssa matkalle, ehdotat aikaa ja muita järjestelyjä. Joo. Eli te lähdette, te menette ystävän kanssa matkalle. Joo, kyllä. Milloin? Milloin, eli ehdottaa? Ehdottaa talokuita milloin? Ei. Eikö? Ehdottaa, eli sano, how I can explain to you, only in English I think now. nyt mä ymmärrän. To suggest, is it? Joo. To offer, to suggest, to offer, ehdottaa. Joo. Sama esitellä, eikö? Eli sano aika, joo, milloin?
Ja sitten ystävä vastaa, sopiiko vai ei. Okei, nyt mä ymmärrän. Joo. Nyt ehdota aika ystävälle. Sana. Lempi. Moi. Mennä. Joo, okei. Okay. Moi, mä olen Lempi. Joo, ystävä tietää. She knows. Joo. That is your friend. Joo. Moi. Moi. Joo. Aika. Milloin? Kysy. Milloin? Mihin aikaan? Joo, mihin aikaan? Joo. Mihin aikaan sinä kertoo järjestään? Joo. Joo. Okei. Matkaali ensi viikon. Joo. Mihin te menette, Lempi? Mihin te menette? Mihin te menette? Joo. Mihin? Ruotsin, Norjan. Norjaa. Norjan. Moi. No, milloin me we mennään. Will to Norja? Joo. Mennään me Norjaan. Mennään. Hyvä. Me mennään. Joo. Norjaan. Joo. Joo. Milloin sinä haluat mennä, Lempi, Norjaan? Mä luulen, että ensi viikon lähtee. Joo. Lähdetään. Norjaan. Joo. Lähdetään. Lähdetään ensi viikon. Hyvä. Norjaan. Ensi viikolla. Aha, joo. Ensi viikolla. Joo. Lähdetään ensi viikolla. Let's go. Joo, let's next go. Week. Joo, lähdetään ensi viikolla. Kyllä. Okei. Okay. Mitä, millä te menette? Millä autolla? Mä luulen, että lentokoneella. Lentokoneella. Mennään. Joo. Joo. Hyvä. Joo. Mennään. Lentokone. Millä? Lentokoneella. Lentokoneella. Joo. Joo. Kyllä. Koska jos te menette lentokoneella, te pääsette nopeasti, joo, liian nopeasti. Perille. Joo. Joo. Perille, eli Norjaan. Perille. Joo. Perille. To that place. Perin, tällä koeta kaksi. Ei, kato. Eli Norja. Joo. Eli me pääsemme perille, me pääsemme Norjaan. Aha. So you just, joo, can change these words. Like perille, me pääsemme perille, tai me pääsemme Norjaan. Mm-hmm. Joo. Pääsee sinne Norjaan. Sinne Norjaan, kyllä. Ja matka kestää. Joo, kestää. Joo, kyllä. Joo, kyllä. Matka kestää, tai lento, fly, lento kestää 2 tuntia. Joo, nyt mä. Joo, kyllä. Hyvä. Hyvä, kiitoksia paljon. Minun on vaikea sanoa. On vaikea, kyllä, on tämä. Joo. Joo. Todella vaikea sanoa, mutta ymmärrän. No, kiitoksia sulle. Kiitos. Kiitos. Jäljensä. Joo. Otetaan vielä yksi. Ja Aapo, tervetuloa. Moi. Moikka. Otetaan tämä, numero 7. Numero 7. Joo. Okei. Okay. Olet pahasti myöhässä kokouksesta. Joo. Ymmärrätkö sä, Aapo? Kaikki. Joo, ymmärrän. Nämä, joo. Pahasti, eli sinä olet, no, paha, huono. Kuin, tosi, nyt. Yes, joo, late, myöhässä. Palaverista, kokouksesta. Palaveri, joo. Mitä puhut? jos olen myöhässä. Kyllä. Mitä sä puhut? Okay. Ensimmäinen haluan puhua, olen pahoillani. Hei. Joo. Olen hei. Tosi pahoillani. Kyllä. Olen tosi pahoillani. Joo. Koska kaupungin keskustassa on tosi ruuhkainen. Joo. Eli olen tosi pahoillani, koska
olen myöhässä. Mä olen myöhässä. Joo, myöhässä palaverista. Palaverista. Kokouksesta. Joo, mm-hmm. Kokouksesta, okay. Kokouksesta tai palaverista. Joo, okei. Okay. Hyvä. Palaverista. Joo. Oi joo, kokouksesta. Kokouksesta, kyllä. Joo. Mm-hmm. Kerro, mikä on syy? Miksi sä oot myöhässä? Koska keskustassa on tosi ruuhkainen. Joo. Joo. Eli millä sä nyt tulit? Autolla tai bussilla. Ja. Tai bussilla. Valitse yksi. bussilla. Joo, bussilla. Bussilla, kyllä. Ja tuota, aamulla, no voi olla kyllä se ruuhka. Voi olla. Ruhka. Kyllä. Tämmöinen ruuhka-aika. Kaikki, miksi Aapo? Koska kaikki on menossa töihin. Joo. Ymmärrätkö sä mua? Joo, ymmärrän. Joo. Paljon autoja, koska kaikki menee töihin. Mm-hmm. Joo. Omalla autolla tai bussilla, kyllä. Joo. Joo. Eli, olen myöhässä. Joo. Myöhässä palaverista tai kokouksesta. Miten me sanotaan sun kanssa? Että oli. Tänä aamulla. Oli paha ruuhka tai jo. Joo, tulin bussilla, mutta keskustassa on tosi ruuhka, siellä on tosi autoa. Joo. Ehkä tästä ehkä sä et kerro tästä, että sä tulit bussilla. Joo. Ei ole väliä. I think no matter like for your boss by what. Millä sä tulit? Joo, ehkä ei, mutta oli. Sorry. Oli. Paha ruuhkaa. Mitä sä ajattelet? Joo, I think it's good. Paha joo. Ruuhka. Joo. Ja on parasta. Kyllä, se on parasta, kyllä. Joo, oli paha ruuhka. Joo, ja paljon autoja. Erilaisia busseja. Ja busseja. Joo. Kaikki oli menossa töihin ja sä myöhästyit töistä tai siis tästä palaverista. Kokouksesta. Joo. Mm-hmm. Okei. Okay. Hyvä. Hyvä. Se on hyvä. Aapo, kiitos paljon sulle. Kiitos paljon. Joo, kiitos. Ja mä luulin, että tämä kyllä, nämä kaikki riittää. Joo. Nämä kaikki riittää. Me jatketaan sitten ensi sunnuntaina kello 16. Joo, tosi. Ja paljon kiitoksia teille ja harjoitella sitten lisää. Ensi kiitos. Viikolla. Kiitos paljon. Kiitos paljon. Kiitos. Hyvää päivän jatkoa kaikille. Kiitos samoin. Joo. Moi. Kiitos. Moikka. Moikka. Kuuluuko? No moi. Tervetuloa.